Hyvä Tera, näytä sille. Je reprends une note. Je suis dans mon secteur.
됐다.
Alexander Tilskavia, table 30. Thank you.
Sali seinällä on näkyvissä, miten luokat jatkuvat 1950-1900 jatkuu asutusluokan jälkeen. Kankelo on 14, pöydät ja muuten nähtäville seinällä. Ja, det
Sedan du kan ju lämna dig med sin kundvara. Eller så tror du att du är.
med pappa och mamma då? Jarkoja täällä hitaan katselua kappale, vitosella 37, pääpalkkuna 600 euron ja tyhjämatka, tai kultainen tiivismailla. Ja pikkupalkkinat ovat myös liian. Tommy Perkis, Albert Tanki, Ford Force, Ford Head,
and you come here. Sofi Eriksson, pöytä 6, jolle oli vapaa Sofi Eriksson, pöytä 6, oli 6. Thank you.